Okay, he's cool though. Sama ruuku eli. Monta sillä on? Joo, sillä on mediokki. Tää on sama ruuku. Okei, nyt jätetään vaan kamat kotiin ja joo. Saatte tää vastaan pelaa tällä builin. Thank you.
Tää oli multa vähän virhe. Yes! 5.1 K Terrami voitin. mä halusinkin, että se tekee ton builli. Ton maruun builli, että se droppaa hellioneita ja riippereitä. Mä oon tänään opiskellut tää builliä ja kirjoitin kaikkia asioita ylös ja niin edespäin. Ja mulla on mun omat builit aina TVT:ssä ja mä teen vähän kaiken näköistä all-inia ja semmoista kikkailevaa buildia, niin periaatteessa mä nyt sitten kontrasin tää aika hyvin tän buildi. Mä oon tosi tyytyväinen. Hyvä fiilistö. Hyvä, että pääsin testaamaan tota... Paljonkohan tulee MMRää tommosta? 33. Se on aika nice.